moi, mä oon Hilla Partanen, mut tunnetaan nimellä Hiltsu, se on mun lempinimi. Ja mä oon TikTokista aika tuttu monille ja myös Instagramista. Mä opiskelen Samkessa, mikä on tässä Tampereella semmonen lukio. Ja mä oon niinku somevaikuttaja, jos näin voisi sanoa. Yes. 17-vuotias. Me tekemme kaikki Hillan somet alas vielä, niin voit tsekkaa ne siellä. Yes. Miten me treenataan tänään? Tänään treenataan selkää ja sit pakaroita. Mun mielestä tosi outo yhdistelmä, en ole ikin kuullut tuollaista komposta. Mulla on ollut aika paljon sitä nyt tässä valmennuksen aikana, että mulla on siis aika hassu treenityyli, voisi sanoa. Mä ootan innolla sun treeni, kun sulla on kunnon valmentaja, kun mentula ja kaikkea. Joo, mentula, niin. Joo. Mulla on tällä hetkellä semmonen, mä voin itse asiassa näyttää sulle täältä puhelimesta. Ilmaiseksi jakoo pulmentulan treeniohjelma. Kyseessä tämä liike, kaikki varmaan tietää mistä puhuu. Onko clean form, mitä ihmettä? Joo, ei tää pysy ihan näin cleaninä. Sä voit lämpätä siitä, jos sä haluut. Joo, mä laitan ehkä vähän painavemman. Sä saat aloittaa. Ai mä saan aloittaa? Joo, sä saat aloittaa. Mitä mun piti tehdäkään? Eli valitset painon, jolla menee noin 8-10 failureen. Ja sit sen jälkeen ootat semmosen 10-15 sekkaa. Ja sitten teet niin paljon kuin tulee. Ja sit taas uudestaan sitä niin kauan, kunnes sulla on 20-15. Niinku yhteensä 20-15. Joo, 20-15. Se eka sarja lasketaan myös. Saanko mä laskea mun painoista mulle liikaa? Saat. Okei, no niin, no niin. Mua vähän pelottaa. Ymmärrän, se on aika. Mä otin liian kevyen, no niin, no niin, no niin. Oho, lähtee kunnon painolla. Come on! Vielä yksi. Come on, come on! Helposti. Mitä tekee vieläkin? Mitä? Joo. Musta tuntuu, että niinku sun treenit on paljon rajumpia kuin normaalisti. Tai niinku ei mulla siis, ole näin rajumpia. Se on silleen, että mulla on aika paljon niinku failureja. Mut tietysti ei voi aina tehdä failureja, koska se sit syö jo palautumisesta. Mutta et, niinku, aika paljon on sitä. Ja silleen, niinku, silleen vaikeita sarjoja, tosi kuormittavia. Joo, mut sit mä huomaan. Se pitää niinku huomioida se, että mitä sä palautut niistä. Et sun pitää niinku myös panostaa siihen. Hyvä. Selkään pelkästään. Vielä tulee. Joo, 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 come on! Vielä yksi. Hyvä. Kun mä tein 26, sä painostit mua. Se mulla tuntuu vieläkin, niin kuin mitä ihmettä. Mä en ole tottunut tämmöiseen treeniin. Paljonkohan me nyt laitetaan tähän? Millä sä teet? No mun salille ei ole tämmösiä hienoja laitteita, niin mä teen vaan tietkö siihen kaapeliin alasaljaa. Niin. Versat. Ammattilainen. Kyllä. Mäkään pysty kaikissa liikkeissä käyttämään näitä. Et periaatteessa vaan selkäliikkeessä mä yleensä käytän näitä. Mutta esim. Jalkareeneissä mä en pysty, koska tää ei pidä. Niin mä en tykkään treenata tietenkin puristusvoimaa, kun tein niin paljon kehonpainotreenejä. Niin. Niin ne vaatii tietenkin puristusvoimaa niin tosi vaatii. Paljon. Niin. Mä en tykkää ollenkaan. Mulla on puristusvoimaa aika huono, että tällä ihan rehellisesti. Ymmärrän, että noiden käyttäminen auttaa ihan sikana. Kun haluaa keskittyä selkään, niin on ihan joo, asia. Niin auttaa, niin auttaa. Mitäs tavoitteet sulla on sillä treenaamisen suhteen? No, mä oon menossa kisoihin keväällä. Eli niin ne on sit suurin tavoite ja no sit ylipäätään niinku kehittyä niinku fysiikan suhteen, henkisen puolen suhteen, aika lailla kaiken suhteen. Mitä odotuksilla on kisoista niin sanotusti? No, sanotaanko näin, että siellä mihin mä menen kisaamaan, eli ihan junnut, mikä on 16-19-vuotiaiden, niin siellä ei ole mitenkään ihan älyttömän kova taso, niin kun ihan realistisesti jos puhutaan, koska ne on vielä niin nuoria, niin kuin mäkin olen niin nuori, niin se ei ole mikään älyttömän kova taso, niin kyllä mä uskon, että siellä pärjää ihan hyvin, että et en mä mitään suoranaista tavoitetta ole laittanut, koska ne on mun ekat kisat, mutta olisi se hienoa, jos sieltä tulisi voittoa. Että totta kai. Et joo, niinku, joo. Se olisi tosi siistiä. Niin on ne niihin, ne on keväällä. Keväällä. Olisiko ne tammihelmikuussa, huhtikuussa? Milloin alkaa kesä, kisadietti? Ensi kuussa. Ensi kuussa, joo. Puolen vuoden kisadietti. Joo. Nice, respect. Mutta se on vähän silleen, se pitää katsoa vielä, ei ole ihan varmaa. Että jossain tässä nyt syksyn puolella. Kuulostaa ihan hauskalta. Itse en ole ikin miettinyt tosissaan kisaamista, mutta niinku aina miettii, että lähtisikö kisaamaan, niin, mutta sehän on semmoinen. Niin kyllähän sekin on, sille, on se aikamoinen kokemus, sille, just se kaikki se niinku dietti ja se valmistautuminen ja kaikki. Se on tosi niinku, sille, aika iso juttu. Onko
sulla jotain tiettyjä tavoitteita tämän lajin suhteen? Tämän lajin suhteen? Mun isoin tavoite on olla tyytyväinen omaan kehooni. Se on todella hyvä tavoite. Katsoo peiliin ja haluan nähdä jotain, tiedätkö, mihin on tyytyväinen. Mulla kysytään usein, haluatko pulkkaa talvella, mutta mä oon itse yllättävästi tyytyväinen nykyiseen fysiikkaan, paitsi mun jalkoihin. Niihin mä en ole tyytyväinen, mun on jäänyt jälkeen huomattavasti, mutta muuhun. Älä kuvaa mun jalkoita, mulla on puhuttu tästä. Mut niinku, yläkroppa on tyytyväinen jalkoihin, mutta mä haluan pulkkaa, koska jos mä oon tyytyväinen siihen, mitä mä oon, niin miksi mä pulkkaisin, kun nyt näyttää vaan omasta mielestä kauhealta, kun pulkkaa. Varmaan auttaa tosi paljon, että on valmentaja ja muutenkin, kun se on ihan eri asia, että treenas yksin ja valmentajan kanssa. Se on auttanut sit tosi paljon, on huomannut, että niinku paljon nopeammin on kehittynyt tavallaan sen niinku avulla. Joo, suositteliko sä valmentaa jollekin, joka lähtee niinku kisaamaan? Erittäin paljon suosittelen, koska jos sulla ei ole valmentaja ja sä menet kisaa, niin sulla voi vaikka tapahtua sun terveyden kanssa jotain, koska kisadietti on sen verran rankka varsinkin. Niinku, silleen, jos sun lajissa on tosi pieni rasvasetti, niin sulla voi tapahtua terveydellisiä vaikutuksia. Esimerkiksi naiset saattaa vaikka menettää sen, että ne ei saa lapsia enää ikinä. Et sen takia pitää olla valmentaja, joka tietää. Se on tosi tärkeä. Mitäs sun päivärytmi on? Minkälainen? Kun mä muistan, että mä katsoin joskus semmosen videon, että sä heräät 2:00. Joo, ei mulla enää ole se, kun mä tein sitä 2 talven putkeen. Eli joo. Oliko paha? Ei se ole paha, kun siihen tottuu, mutta sehän on, että se on yksi näistä kuin mikä. Mulla on aika-aikainen, mutta ei ihan noin, mitä sulla oli. Mulla on silleen, että mä herään 5 aamulla. Menen reenaan, sitten menen kouluun ja sitten loppupäivään lepoon. Joo, no mä oon puhunut paljon aikaisin heräämisestä, niin haluan kertoa sun mielipiteen aikaisin heräämisestä. Siis mun mielestä, jos se toimii sulle ja sä saat nukuttua tarpeeksi, sä palaudut, niin se on tosi hyvä. Joo, sanoisitko, että herättää enemmän tai kerää, nostaa enemmän itsekuria kuin myöhään herääminen? No toi on vähän silleen, että se vähän riippuu ihmisestä, että joillekin voi olla esimerkiksi tosi helppoa herätä vaikka aikaisin ja niin taas vaikeaa herätä myöhään, että se riippuu ihan ihmisestä. Joo. Et mä oon sitä mieltä. Joo, hyvä vastaus. Monta sarjaa ja toistoa tässä on? Tässä on sama tekniikka kuin siinä ekassa. Eli se 2-5x2. Joo. Ihan normaalisti, mutta sä vedät niinku tavallaan tänne asti. Joo, tosi alas. Joo. Mä apat saman pituinen kuin Hilla, niin silloin niin väliin. Mitä tavoitteet somen suhteen? No sanotaanko, että mä oon aika hyvässä tilanteessa nyt, koska mä sen avulla saan tosi paljon juttuja ilmaiseksi. Tosi paljon saan yhteistyöjuttuja ja semmosia, että niistä on tosi paljon hyötyä. Mutta olisi kiva saada niinku tulevaisuudessa lisääkin niitä. Niinku kunnon sponsoreita vai? Niinku semmosia, niinku, että no kyllä nytkin mä saan rahaa siitä jonkun verran, mutta ei se nyt tietenkään ole mitään älyttömismäärin. Niin, että se ei elätä sua niin sanotusti? Ei. Että se on enemmänkin semmoista niinku, vähän niinku lisäjuttua. Ja silleen, että mä saan ilmaiseksi juttuja, esimerkiksi lisäravinta, että mun ei tarvitse maksaa mistään. Mä saan palta kaikki. Tuo on ihan sikahuikea, niin kuin noin nuorena vielä saada tommosia. Niin, ja hieronnat mä saan ilmaiseksi esimerkiksi. Mitä ihme? Tuohan on niinku vaikka huikea. En mä saa mitään ilmaiseksi, mutta niinku oikeesti tosi hyvää. Joo, ja sitten on jotain reenivaatteita myös. Joo. Ja siitä mä saan myös rahaa, mutta. Ja musta tuntuu, että sulla on niinku Instagramissa ja TikTokissa oli semmonen kiinteä yhteisö, mikä tukee sinua paljon. Joo, on. Mä oon tosi niinku iloinen, että mulla on tullut niinkin hyvä palautetta, vaikka totta kai tulee myös vihaajia. Todellakin. Mut sille ei oo mitään väliä, koska. Mut jos ei oo vihaajia, niin et jotain on oikein. Niin, se onkin. Se on, koska jos et sä voi kaikkia miellyttää. Niin. Se on vaan niinku ihan fakta, että en mä voi kaikkia miellyttää. Niin, ei sillä ole mitään väliä. Ei niin, ja vihaajia on vaikka jotakin mitä. Niin. Et sillä ei ole mitään väliä. Ei olekaan. Ihan sama niinku esimerkiksi joku jumala, niin sillä ei ole mitään väliä. Musta tuntuu, että sä oot tosi positiivinen somessa. Joo, siihen mä pyrin, koska niinku some on tosi negatiivinen paikka. Ainakin näin mä koen, että siellä on niinku paljon semmoista turhaa negatiivisuutta niin mä niinku koen, että miksi mun tarvitsi lisätä sitä. Niin. Et niinku sen takia mä koen, että parempi olla vaan positiivinen ja iloinen, koska. Joo, ja nyt kun me ollaan oltu about 1.5 tuntia, niin musta tuntuu, että saman vimman sanon nytkin niinku oikeesti, että se ei ole vaan somessa. Oh, musta tuntuu pitkältä eka kertaa elämästäni. Se on ehkä vähän, joo, se on vähän liian ehkä korkealla suurella. Ei, ihan hyvä. I don't ever slow up, no I don't take
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an ass. Tää todennäköisesti droppaa lokakuun 4. päivä, niin mulla on sattumat synttäset silloin, niin kommentoikaa alas, hyvää syntymäpäivää, let's go! Sulla on paljon TikTokissa, tai siis mä oon nähnyt ainakin sun videossa, joissa on aika paljon siis tullut aika paljon kommentteja. Miten sä suhtaudut semmosiin? Muahan ei niin paljon haittaa, jos muhun kohdistuu, mutta mä postaan vaikka videon, klipin vaikka susta ja musta treenaamassa. Niin. Ja jos tulee susta heittiin, mä poistan ne kommentit. Joo. Mä haluan, että muista tulee heittiin, niin, mutta mun kohdalla mä en vaan välitä. Totta kai sitä miettii hetken aikaa. Ja sillä lailla, okei, mitä voisin tehdä paremmin tavallaan. Mulla on siis pääosin mun kommentit tosi silleen positiivisia, musta myös tehdään. On tehty esim. Pilakuvia, videoita, missä mua haukutaan tai kiusataan tai tälleen kritisoidaan aika ilkeästikin. Ja semmoista, mut sit niinku, aluksi mä olin tosi semmonen, että mä otin niinku itteeni kaiken ja mä aloin niinku silleen miettiä ihan hirveesti niitä. Mut sit nykyään niinku mä oon taas silleen, että ei sillä ole mitään väliä. Et niinku mä oon oppinut niinku siihen, että ei sillä oikeesti ole mitään väliä. Mun mielestä tosi mielenkiintoista, että miksi ihminen ylipäätään vihaa ja just niin kuin se on vaan niin kuin jotkut vaan vihaa. Niillä ei ole mitään edes motiivia, niin. Sen takia ne vaan vihaa. Niin ja lemppari kun on anonyymei siellä. Niin totta kai siis ihan oikeesti ne on aina anonyymejä. Mä en vaan siis käsitä sitä. Kato jos sä pääset siihen. Oh, mä olin ihan thick kerrankin. Tällai vaan. Joo. Tää on mulle uusi liike. She wears up on a tight frame. All game, no shame. Baby, came here to play. I feel like an addict, cause she's sex, drugs, cocaine. Jos vertaa naisten ja miesten, niin naisilla on just se, että vaikeampi päästä siihen alaseen rasvaprosenttiin, että se on tavallaan vaikeampaa. Mutta myös naisilla on mun mielestä helpompi se fysiikka, ei meinaa pahalla. Mut se, on ihan, se on ihan totta. Mä siis voin ihan itsekin myötä silleen naisena, että niin kuin esimerkiksi bikinissä Suomen tasolla, jos sä meet johonkin SM-kisoihin, niin siihen on tavallaan, en mä sano, että helppoa, koska sun tarvii tehdä töitä, mutta se ei ole yhtä korkealla kuin se miesten raja. Tietenkin sit jos mennään niin kuin ihan tosi kovia vaikka MM-kisoihin, niin siellä se on ihan eri juttu. Mutta siis, että naistenkin lajeissa, niin se on vähän silleen, että niin, bikinissäkin, niin kuin bikini on tavallaan semmoinen laji, jossa tarvitset vähiten lihasmassa naisia lajeista. Joo, mä voin sanoa saman, niin kuin musta tuntuu, että se naisten unelma fysiikka on vähän alhaisemmalla kuin miesten unelma fysiikka, niin kuin saavutettavissa. Niin on. Että en meinaa kenellekään mitään pahaa, että se on helpompi en saavuttaa. En mäkään, niin kuin, että sit tietysti naiset, jotka käyttää roinaa, niin niillä on siis todella, niin kuin, varmastikin todella kova taso. Ihan älyttömän kova taso niin kuin jossain niin kuin olympiassa. Mut silleen, että niin kuin NS-amatöörinä, niin ei se taso nyt ole mikään ihan järkyttävän kova. Niin, mutta ei se niin kuin ollenkaan vähennä. Nyt kuulostaa kauhean pahalta sanotaan, mutta niin kuin se on vaan niin kuin ihan fakta, ei se ole mitään, ei se mitään huonoa. Ja kyllä mä tiedän, että jotkut olis varmasti eri mieltäkin mun kanssa tästä, mutta sanotaanko näin, että bikini-fitnessiä sä voit syntyä periaatteessa. Jos sulla on tosi siro, kroppa, kapea vyötärö, vähän reenaa, että sä pääset sinne heti. Onko sun mielestä hyvät geenit bikiniin? Mulla. Niin. En mä menis bikiniin. Mihin sä oot menossa? Body fitnessen. Onko sun hyvät geenit siihen? No sanotaanko, että mun rakenne on hyvä ainakin Jarin mielestä. Et hän sanoi, että mulla, niin kun mä sovin parhaiten siihen, koska mulla on sille aika leveä hartialinja, sille ihan ok. Ja sit niin selkä ihan silleen näin. Et siihen mä sovin parhaiten. Joo, ja musta tuntuu, että sulla on ehkä ojentajat sun parhaat. Kun katsoo TikTokia, niin sulla on ihan huikeet ojentajat. Siis joo, mulla ne niin dominoi eniten. Sitten on se kyykyt vielä. Joo, sitten ei oo mitään. Meidän pitää varmaan lähteä nyt ennen kyykkyä, jos tuli kiire yhtäkkiä. En halua, se kuulosti oikeesti. Se on taas 25x2. Joo. Tehdään vaan. Ja sitten vaan siihen. Tää on mun eka kerta. Pitäis mulla olla sillai Peppu Koholla tyylisesti, jos me kohdistetaan ei sinne välttämättä. Vaan. Mä en tiedä, onko mulla ok formi. Sä voit suoraan sanoa. Ehkä vähän syvemmälle voi mennä. Syvemmälle? En mä pääse syvemmälle. En mä pääse syvemmälle. Joo, kyllä tähän voi laittaa enemmän. Autaks mä? Joo. Sä saat kärsiä ensin. I see the
Onkohan mun tän jälkeen iso peppu? On ihan varmasti. Huomen heti. Joo. Let's go! Won't stop till I wear the crown. I swear to God they don't let me down. Jos tahtis lykkäs tähän videoon, pistä mun kanavaukseen ja me nähdään seuraavassa videossa. Mikko.